tässä on kauhean monta kaunista teemaa rakkaudesta ja vanhenemisesta ja musiikista, mutta mun mielestä tämä on näytelmä ystävyydestä. Nämä neljä kvartetin henkilöä on olleet vuosikymmeniä työtovereita ja ystäviä. Ja kun ihminen katsoo niin kun iltaruskossa omaa elämäänsä taaksepäin, niin tärkeimmäksi omaisuudeksi ja niin kun arvoksi nousee ystävät ja ystävyyssuhteet. Kun vanhenet, älä unohda ystäviäsi. Tähtinäyttelijää ei suotta ole tähtinäyttelijä. Et mä uskon, että koska tähtinäyttelijällä on edellytykset, suuret edellytykset onnistua, niin hän myös haluaa onnistua. Että rima on todella korkealla ja minä olen siellä heitä auttamassa, en häiritsemässä. Roolihahmo on primadonna, joka on laulanut suuria rooleja, laulanut Covent Gardenissa ja ollut hyvin kuuluisa henkilö ja joutunut hyvän tekeväisyyden varassa sitten vanhain kotiin ja ei oikein tahdo kestää sitä, että käytös on sen mukainen. Se on tämmöinen todella vanha operalla laulaja tietenkin ja sitten se on semmoinen kova naisten mies ja puhuu mitä sattuu, aika härski kaveri ja hyvin hieno rooli se on, että sen mä tiedän. Kyllä tämä komedia on, mutta tämä on hyvin hellyttäväkin mun mielestäni paikotellen. Niin kyllä mä luulen, että täällä on sanomaa nimenomaan se, että ollaan hyviä toisillemme. Ei se elämä aina ole niin erikoista eikä ihanaa, mutta kaikesta huolimatta se on ihanaa. Minusta se on pelkästään niin kuin hyvä sanoma. Ei siinä ole sellaista, niin kuin, että se tulisi hirveän selkeästi esille, että näin ja näin, vaan se tulee sieltä vaan sen myötä, sieltä sitä niin kuin eletään.